Rosario, No. tänään sinä olet opettaja, minun Ja. opettaja, joo, ja minä Joo. olen sinun opiskelija, joo. Minä haluan oppia suomen kieltä, joo, Joo. ja voitko selittää minulle, mitä tämä tarkoittaa käydä marjassa? Käydä marjassa. En tiedä oikeasti. Marja on hedelmää. Joo. Ja käydä marjassa on... Kyllä. Mitä? En voi selittää. Mitä minä teen metsässä? Mitä minä teen? Poimin. Poimin. Kyllä. Marjoja. Joo, käydä marjassa, kyllä. Poimia. Joo, poimia. Marjoja. Kyllä. Joo. Ja kaksi sanaa vielä. Kerätä marjoja. Kerätä. Joo. Mitä minä teen? Sano, mitä mä teen? Poimia, kerätä. Mitä mä teen? Minä? Poimin, kyllä. Mä poimin. Mitä? Mä poimin marjoja. Kyllä, mä poimin marjoja. Joo. Sana kerätä. Mitä mä teen? Mitä minä teen? Kerätä. Mä kerään. Kyllä. Mä kerään. Mitä? Marjoja. Kyllä. Ja käydä marjassa. Minä puhun. Mitä mä teen? Käydä. Joo. Mä käyn marjassa. Kyllä. Mä käytän saa, kun puhuu käydä. Kyllä, kyllä. Mä käyn marjassa. Suomalainen sanoo, joo, ja minä sanon, minä en ole suomalainen. Kyllä. Rosario, käytkö sä marjassa? Käytkö sinä marjassa? Ei. Uruguayssa ei ole marjoja. Okei. Uruguayssa. Miten se muuten, pieni hetki, miten se muuten sinun kotimaa suomeksi, miten on oikein? Mä tarkistan nopeasti. Uruguayssa. No niin, eli tämä. Uruguayssa. Tämä pois. No niin, nyt. Uruguayssa. Joo. En. Sano, mitä en. Joo. En. Mm-hmm. Uruguayssa on marjoja. Ei ole. Marja on minkä väri on marja? Joo. No esimerkiksi, katso esimerkiksi tässä kuvassa minulla. Joo. Mikä marja? Mikä sen nimi on? Tämä. Joo, arándanos. Uruguayssa. Joo, mustikka. Se on. Marjoja. Okay. Mansikka. Mustikka. Kyllä. On mansikoita. Joo. Mansikoita.
Mustikoita. Kyllä. Mutta Uruguayssa en saa poimia luonnossa. No niin. Joo. Oh. Kyllä. On mansikoita ja mustikoita, mutta ei saa. Ei saa poimia. Ei saa. On pakko ostaa kaupasta. No niin, kyllä. Voin ostaa. Minä voin ostaa kaupasta. Kyllä, marjoja. Mutta minä en saa poimia. Kyllä. Joo. Ostaatko sä joskus kaupasta marjoja, mustikoita, mansikoita? Ostatko? Vain mustikoita. Miksi? Mitä sinä teet mustikoista? Mä laitan salaattia. Ahaa, salaattia. Joo. Marja salaattia. Vai? Hedelmiä. Salaattia. Hedelmäsalaattia, joo. Mä laitan hedelmäsalaattia, joo. Kyllä. Ja sinä lisäät mustikoita salaattiin. Kyllä. Laitan hedelmäsalaattia. Teetkö sinä hillo? Jam? Mitä? Jam? Ei, en laita. Joo. Minä en laita. Kyllä. En tee hilloa. Joo, kyllä, hilloa. Okei, kyllä. No niin, ja sitten toisessa kuvassa käydä sienessä. Mitä tämä tarkoittaa? Selitä minulle. Sienet on voi poimia sateinen jälkeen. Joo. Sateen jälkeen minä poimin sieniä. Joo. Kyllä. Joo. Poimia sieniä tai kerätä. Kerätä, joo. Minä poimin sieniä metsästä tai minä kerään sieniä metsästä. Entä Uruguayssa, sinun kotimaassa, onko sieniä? On. Uskon, että on manti sieniä. Joo, nimi. Onko tämä nimi? Nimi. Joo. Kyllä. Käytkö sinä sienessä? Käytkö sä sienessä, Rosario? Uruguayssa? Joskus. Okay. Mutta monet ihmiset tekevät, poimivat sieniä. Joo. Monet ihmiset Uruguayssa poimivat sieniä. Joo. Kyllä. Miksi? Mitä he tekevät sienistä? He voivat syödä, laitan erilaista ruokaa. Okei. Okay. Joo. Kyllä. Sienistä. Mistä sienistä? Sienistä voi tehdä erilaisia ruokia. Kyllä. Erilaista ruokaa tai erilaisia ruokia. Erilaisia ruokia. Kyllä. Tai erilaista ruokaa. Joo. Kyllä. Sienistä. Mitä sinä teet sienistä? Ehkä sienikeittoa?
polttaa tai paistaa? Mä en tee mitään, koska mun mies on töissä. Hänellä on yritys, jossa myydään sieniä. Joo. Kyllä. Joo. Mun miehellä on oma yritys, oma firma. Kyllä. Oma yritys. Joo. Kyllä. Entä ymmärsinkö mä oikein, että sinun mies myy sieniä? Onko oikein? Sinun mies myy sieniä. Myydä. Joo. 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 No niin, kyllä. Ja hän myy. Minun mies myy sieniä. Kyllä. Okei. Okay. Laitatko sinä ruokaa kotona sienistä? Joskus, kun mä laitan hampurilaista. Kyllä. Mä teen aina hampurilaista. Lisään sieniä. Joo. Mä teen kanahampurilaisia. Joo. Ja teen, ei kun lisään, kyllä. Lisään sieniä. Joo. Ehkä sinä teet sienikastiketta. Ehkä. En ole varma. Kyllä. Okei. Okay. Rosario. Sana myrkyllinen. Myrkyllinen. Joo. Osaatko selittää? Joo. Myrkyllinen. Joo. Myrkyllinen sieni tulee ihmiselle sairastua. Joo, kyllä. Anteeksi, ihmiset tulee sairastumaan. Joo, joo. Jos ihminen syö myrkyllistä tai myrkyllisiä sieniä, joo, syö myrkyllisiä myrkyllisiä sieniä, joo, ihminen tulee sairaaksi, joo, sairastuu, kyllä, tulee sairaaksi, joo, tulee sairaaksi, kyllä, tai sitten sairastuu, joo, tai kuolee, Rosario. Voi kuolla. Joo. Voi. Joo. Kyllä. Se riippuu siitä, minkälainen sieni oli. Joo. Kyllä. Kyllä. Voi kuolla. Joo. Kuolla. Kyllä. Myrkyllinen. Hyvä. Okei. Sana marjastus ja sana sienestys. Nyt T-lause. Esimerkiksi, mitä minä harrastan? Marjastus. Mitä minä harrastan? Marjastus on mikä tapa sano on marjastus. Marjastus, on, joo. Nimi on nimi. Marjastus on harrastus. Substantiiv. Joo. Harrastus. Joo, harrastus, marjastus, kyllä. Joo. Joo. Mä
yritän mennä matikan marjastusta. Hyvä. Pidän, joo, pidän. Pidän marjastusta, kun mulla on vapaa-aikaa. Kyllä, kyllä. Pidän marjastuksesta, joo. Ja käyn marjassa, kun minulla on vapaa päivä. Kyllä, kyllä. Ja minä harrastan mitä? Marjastus? Mitä minä harrastan? Harrastan marjastus. Marjastua. Marjastusta. Joo. Marjastusta. Kyllä. Miksi? Miksi ei marjastua? Ei. Miksi? Marjastus. Marjastus. En tiedä. Okei. Ensin minä kirjoitan. Harrastan marjastusta. Joo. Marjastus. Kato, tämä konsonantti. Marjastus. Joo. Mitä harrastat? Plus ta. Marjastusta. Kyllä. Esimerkiksi sana ananas. Rosario. Ananas. Okei. Mitä minä syön? Mitä minä syön? Plus ma. Ananas. Joo, ananas. Ananas. Plus ta. Tämä plus ta. Minä syön ananas. Kato sana. Ananas. Ananas. Hedelmä. Joo. Hedelmä, joo. Plus ta. Mitä minä syön? Mä syön ananasta. Ananasta, kyllä. Joo. Ananasta. Joo. Joo. No niin, kyllä. Ymmärrän vähän. Sinä hyvin ymmärrät, tosi hyvin. Joo. Mitä marjastusta, mitä harrastan? Joo. Ananas, mitä syön ananasta? Joo, sama. Ananasta. Joo. Sama juttu, ananasta, koska tämä s. Joo, kyllä, okei. Hyvä. Nyt sienestys. Tykkäätkö sä sienestyksestä? Ei paljon. Okei. Okay. Joo, miksi? Miksi ei paljon? On riippu. Joo. Miten papa sieni on? Joo. Anteeksi. Ei mitään. Puhu vaan. Yritän ymmärtää, että miksi ei paljon? Mä ajattelen, että on sieniä, että on hyvä, mutta toinen sieniä en ole hyvä, en tykkää. Okei. Että jotkut, ei kaikki, jotkut sienet ovat hyviä. Okei, kyllä. Että jotkut sienet ovat hyviä, joo. Mutta jotkut ei. Jotkut ei. Joo, jotkut sienet ovat hyviä ja jotkut ovat huonoja. Joo, ovat huonoja, kyllä.
huono ja ehkä sinä et tykkää se maku, kun sinä syöt maku. Ja ehkä sä et tykkää miltä ei maistu. Ei maistu siinä. Sä et halua syödä. Ei maistu hyvin. Ei maistu. No niin, kyllä. Joo. Se maistuu ehkä huonolta maistuu. Joo, huonolta. Kyllä. Se ei maistu hyvältä. Ei hyvin, ei hyvältä. Ei maistu. Joo. Jotkut sienet eivät maistu hyvältä. Joo, ei hyvin, Rosario. Hyvältä, kyllä. Tämä lta, hyvältä. Joo. Hyvältä. Joo, miksi hyvältä? Koska? Koska tämä sana maistuu. Joo. Maistua ja aina lta, hyvältä. Maistu, hyvältä. Joo. Verbi. Kyllä. Maistua. Joo, maistua, kyllä. Maistua. Joo. Maistua. Hyvältä. Joo. Kyllä. Laitetaan elätivistä. Joo, mutta kato, sinä voit sanoa hyvältä tai hyvälle, kaksi vaihtoehtoa. Joo, hyvälle, vielä kaksi. Joo, hyvälle. Mä kirjoitan pieni hetki, mä teen punaiseksi. Noniin. Ei kun näin tehdä. Joo, hyvälle. Hyvältä, hyvälle. Joo, kyllä. On erilainen sija muoto. Kyllä. Joo, erilaisia muotoja, kyllä. Ja sana huono, sano maistuu huono. Huonolta. Joo. Ja toinen? Huonolle. Huonolle, joo. Tai pahalta. Joo. Pahalta. Joo. Ja toinen, kaksi? Pahalle, joo. Tämä ruoka maistuu pahalle. Hyi. En halua syödä. Joo. Kyllä. Tai tämä ruoka maistuu hyvälle tai hyvältä. Joo, kiitos. Hyvältä. Kyllä. Joo. Okei. Okay. No niin. Hyvä. Joo. Ja ehkä tämä siinä kaikki tänään. Mutta mä luulen, että me nähdään sinun kanssa ensi viikolla uudestaan. Joo, Rosario. Tietysti. Mä nautin paljon. Tunti oli mukavaa. Kiitos. Kiitos sinulle. Sinä olit opettaja ja minä olen opiskelija. Minä olen oppinut paljon. Kyllä.